Musiikkineuvos Lasse Pihlajamaa täyttää elokuun ensimmäisenä päivänä 80 vuotta. Suomen kansa tuntee hänet hanurin virtuoosina, joka on saanut suihkulähteet helmeilemään ja matkustanut mielikuvituksessaan raketilla kuuhun. Me kuuntelemme kaiholla hänen nuoruusmuistojaan, ja jotkut meistä muistelevat omaa nuoruuttaan Jamsessio-orkesterin tai Pihlajamaan pelimannien tahdissa seurataloilla ja lavoilla ympäri Suomen silloin ennen. Tässä ohjelmassa keskitymme uskomattoman energisen Lasse Pihlajamaan rooliin instrumenttinsa kehittäjänä ja hanurin soiton opetuksen tienraivaajana. Kurkistamme myös hänen kotiympäristöönsä, sillä harvoin ihminen saa yksin suuria aikaa. Jämijärven Kaviannevalla Lasse soitti alle kouluikäisenä salaa veljeensä hanurilla ja sai näistä kokemuksista sieluunsa ikuisen vamman. Soittajaksi mä alian. Osan siitä, mitä tästä seurasimme, tiedämmekin. Pojasta tuli eräs koko hanurimaailman tunnetuimmista nimistä. Tämmöisestä se alkoi, eli kuinka suuharppu, kuoret ja palkeet sai. 1822 saksalainen Christian Busmann sen keksi 17-vuotiaana. Vuosisadan puolivälissä alkoi standardin valmistus, ja ne olivat tosiaan tämmöisiä yhdellä bassolla ja niin edespäin. Erittäin alkeellisia laitteita, mutta kehittyivät sitten monen välivaiheen kautta. Ja tämä Lasse Pihlajamaan sylissä on yksi tämmöinen erittäin paljon käytetty, ehkä eniten käytetty harmonikkatyyppi. Kyllä. Tämä on niin sanottu standard-passo, ja tällä on soittanut sitten koko tämä Suomen hanuristikaati tällä mallilla koko tämän vuosisadan suurin piirtein. Ja näin se toimi. Niin. Tämä standard basso tarkoittaa sitä, että tässä oli kytketyt bassot. Sillä ei voisi soittaa samalla tavalla melodioita vapaasti kuin tällä diskanttipäällä. Ja siksi ruvettiin aikailemaan, että täytyisi saada myöskin niin sanotut melodiapassot, jolla voi soittaa kaikenlaista musiikkia. Ja niinpä kehitettiin sitten sellainen, jossa oli standard basso ja melodiapassot rinnakkain. Tässä seuraavassa hanurissa on ollut niin sanotut melodiapassot. Tämä on vain modernisoitu, jälkeenpäin tehty. Mutta tässä oli kolme riviä melodiapassoja, joilla voi erikseen soittaa kaikki melodiat. Ja sitten nämä kuusi riviä oli standardpassoja, jolla voi soittaa niin kuin ennenkin. Ja näin syntyi niin sanottu melodiapasso, eli uusi aikakausi hanurille. Kuvasta nähdään, miten hankalaksi 9-rivinen basso muodostui muusikolle. Pihlajamaa näki tässä teollisen mahdollisuuden ja kääntyi ennakkoluulottomasti suuren hanurivalmistajan puoleen. Kun Suomesta ei kuitenkaan löytynyt näkemystä, oli suunta Italia. Siellä idea oivallettiin ja kokeilut alkoivat. Pihlajamaan ajatukset eivät ole olleet koskaan yksinkertaisia. Esimerkiksi tässä kehittelyn lopputuloksessa on tuhansia osia, tangentteja, akseleita, varsia, laakereita ja vaihteita. Ja jos oma hanuriteollisuutemme olisi hyväksynyt Pihlajamaan ideoita, emme ehkä olisi menettäneet tätä arvostettua PKT-aluettamme maailmalla. Italialainen Pigini-tehdas on kuulemma erittäin kiitollinen ja ylpeä voidessaan esitellä suomalaisia ideoita oman tuotantonsa menestystekijöinä. Kevennyksenä olkoon tämä showhanuri, joka yleisön riemuksi soi mustia silmiä vimmatusti, mutta taipui mitä hurjimmille mutkille, katketen kahtia shown lopuksi. Tuli mieleen aika 52 ja 3, kun soitimme yhdessä. Silloin sä olit jostain löytänyt tämmöisen ranskalaisen pienen urun tapaisen ja yhdistyttänyt sen
teknisin keinoin hanuriin. Sä olet kehittänyt tuota melodiabassoa, jota äsken tuossa katselemme, niin että koko maailma tekee nyt semmoisia hanureita. Ja nyt me istumme tämmöisen konekasan ääressä. Sä oot kehittänyt datahanurin ensimmäisenä maailmassa. Mistä tämä luovuus tulee? Mistä sä ammennat näitä ideoita? Ne oli siinä se idea oli oikeastaan, että mä halusin sen semmoisen klavioliinin ensin yhdistää tähän hanuriin. Ja näin siitä sitten vähitellen on syntynyt. Aina välillä on huilattu, mutta taas innostuttu uudestaan, että minulla on ollut hyvä. Tämä Esko Majaniemi oli se, joka teki näitä töitä siis varsinaisesti. Pentti Dolkhan ensin laittoi sen klavioliinin tekniikan. Ja Pentti Taskulakin oli toinen, joka siinä sitten teki tämän hanurituon. Kun tietokone sitten tuli, Pihlajamaa alkoi yhdessä Esko Majaniemen kanssa kehittää datatekniikan ja hanurin yhdistämistä. Se onnistui ja tuloksena datahanuri ensimmäisenä maailmassa. Sen äänelliset ja rytmilliset mahdollisuudet olivat lähes rajattomat, ja tämä kaikki jo 30 vuotta sitten. Lasse on temperamenttinen ja tyypillinen leijona, ja mä oon taas sen tyyppinen, että en mä minkään Lässyn kanssa olisikaan naimisissa. Ja hän oli aina menossa. Aina. Leipä oli pieninä palasina, että sattui, että oli 17 vuotta, että hän joutui olemaan kotoa pois. Ensin oli se sota, hän oli rintamilla ja kävi ihan liinahamaria myöten ja sitten alkoi nämä kiertueet, siviilikiertueet. Voiko ajatella, että kun te sitten perustitte harmonikkakoulun, joka sitten muuttui ihan opistoksikin, niin että rouvalla olisi ollut jotain tekemistä tämän idean kanssa? Oli kyllä. Kyllä siitä puhuttiin, että nyt Lasse haluaa nukkua omassa sängyssään ja olla yöt kotona. Ja se on hirmuisen raskasta tämä keikkahomma. No, koulu alkoi tietysti pienestä muutaman oppilaan ryhmistä, mutta miten se jatko sitten kävi? Ei se alkanutkaan muutaman oppilaan ryhmästä. Lassi ilmoitti lehdessä, että nyt alkaa harmonikkaopetus. Hän oli oman huoneuston ja kaikki. Ja tupa tuli niin täyteen heti, että olikin vaikeuksia, tiedätkö sen kanssa. Mm-hmm. Mm. No, siitähän syntyi oikein varsinainen instituutti. Kyllä. Paljonko arvelette, että teidän käsienne kautta kulki oppilaita? Siinä nyt oli niitä sihteereitä, siinä ne vaihtui ja eikä varmaan niin lukua pidetty, mutta Lasse arveli, että kyllä se lähempänä 5000 oli. Niin, sekin on aikamoinen määrä ja luettelepa joitakin tunnetuimpia oppilasnimiä. No nyt nämä, jotka ovat esillä, Matti Rantanen, Merja Ikkelä, Pekka Loponen, Kalaniemi ja Margit Krook, Sirpa Talvala, heitä on paljon. Opettiko Lasse aluksi yksin vai oliko hänellä heti opettajatovereita? Lasse opetti monta vuotta yksin ja hän opetti hirmuisen pitkää päivää iltaan 9. Ja sitten sunnuntait vielä harjoiteltiin, Lasse hommas niille esiintymisiä, että ne kiinnostus säilyi. Ja sunnuntait vielä harjoitteli. Se oli täyttä työtä. Ja koska koulu tai opisto lopetettiin? Se oli 72. No, siitä nyt on jo sitten 30 vuotta. Mutta näyttäisi vähän siltä, ettei tämä maestro ole mitenkään laakereilleen pyllähtänyt, että jatkuuko tämä hanuri-innostus niin kuin täältäkin kotoakin katsottuna? No, se on tähän asti kyllä jatkunut, mutta nyt ei enää niin voimakkaana kuin ennen, että mut vielä Lasse aina menee alakertaan ja kyllä se hanuri sylissä on useammin kuin vaimo. Minkälaisia toivomuksia sulla olisi hanurin ja hanurin soiton suhteen? Jaa, niitähän olisi toivomuksia aika kuinka paljon. Tänähän on verraten nuori instrumentti.
moneen muuhun soittimeen nähden. Minulla on semmoinen toivomus, että tämä hanuri putoo vielä siis osaltaan lattialle. Esimerkiksi niin lattialle ja siellä soitetaan sitten tulee paljon mahdollisuuksia lisää. Silti tämä on tietysti pääosiltaan sylissä soitettava. Mitäs tämä, jos nyt puhutaan ihan teknisistä asioista, niin tämä painokysymys, joka tuntuu tuolla sun haitarivalikoimassa olevan aika merkittävä. Juu, sitähän on koko ajan kevennetty ja siitä on jopa kova kilpailu nykyään näissä eri tehtaissa, että saataisiin kevyemmäksi. Ja nythän on aineita sitten keksitty muun muassa alumiinissa ja näissä tämmöisissä mekaanisissa, että on saatu jopa kilo kaupalla pois, että kyllä se puoli on hoidettu ja hoidetaan. Mutta nyt yksi asia, minkä mä toivoisin tulevaisuudessa otettava huomioon sitä kehitettäessä, kieli. Nyt täytyisi keksiä sellainen kieli, jossa ei ole niitä kielinahkoja ollenkaan. Ja se on suuri probleema, että kyllä jää toisillekin paljon työtä. Ja jos mä sinut tunnen, niin 5 vuoden kuluttua sä olet kehittänyt semmoisen. Nyt on aika toivottaa onnea ja menestystä pian 80 vuotta täyttävälle musiikkineuvokselle. Joukko Lassen muusikkoystäviä vuosien takaa pistäytyi musiikkistudiolla ja onnittelee nyt maestroa tällä hänen sävellyksensä kantaesityksellä. Olin melkein lapsi, viesti kun soi. Synnyin maata käyn nyt puolustamaan. Äidin itku unhoitua ei voi. Isä tuli hälle saavun pian takaisin, kun tehty on tehtäväni mun ja rauha on taas. Kyneleitän en saa pois mielestäni, vuotten taan näkyneet ne on mun silmissäni. Jäi taakse, alkoi siirto, kohti tuli kasten kauhun raja. Unohtu ei siitä ykskään piirto, kajataiston pauhu korvissani. Ystäväni kaatui, näin sen taas juuri silmissäin, unessakin suuri pelko näin on. Itse säilyin niin kuin ois luojan käsi luonit pois ohjannut, se tie lie kai kohtaloon. Kulki viestit innostivat, kestää kotirintamakin varmaan. Varjelusta kaikki toivottivat, tunteen armatuoden mukanaan, mutta huoli voi vain poterossa maatessain, voiko kestää pieni isänmaa, yllättävä hieman.
sodan helvetissä luulin, tällä minun vihdoin täytyy kuolla. Laulun kuulin tähtein luona tuolla, uusi kotimaani kangasta. Tuli myrsky vaikka käy, toivoa ei missään näy, silti uskoin päivän huomiseen. Paikon meillä rauha nyt, tuli taisto päättynyt, sodan muisto säilyy.